Morjesta vaan ja oikein tervetuloa taas uuden FC24 RTG-jakson pariin. Tässä jaksossa mennään pelailemaan ainakin yksi peli Division Rivalsia. Jos se peli loppuu nopeaan, niin mennään pelaamaan vielä toinenkin siihen päälle ainakin. Siinä kun että pari bronssipelää taas myynyt ja vielä on jonkin verran noita myymättä siitä ensimmäisestä satsista, mitä jo esittelin aiemmilla videoilla. Ja tällä hetkellä en nyt enempää saa bronssipaketteja auki, koska mä nyt pitelen täällä kleimaamattomana duplikaatti Untrare Trippieriä, jos tulisi joku SPC, mihin sen saisi heitettyä, niin sitten päästäisiin taas käsittelemään paketteja sun muitakin, mutta antaisin nyt istua siellä, odottaa SPCtä. Ja mennään tosiaan pelaamaan ainakin yksi Rivals-peli tässä näin, ja ollaan saatu ihan hyvin kerättyä Foot Champions-pisteitä, mutta vielä ei karsintoihin olla päästy. Saa nähdä, että tuleeko vielä tänä viikonloppuna VL pelattua, sen näkee sitten. Mutta tiimi on tämän näköinen. Mä tosiaan viime jaksossa saatiin pari pakettinostoa ja siitä yksi pelaaja tuli tiimiin. Se oli tää Diaby, joka saatiin 4 pelejä pelattu, 2+2, ihan ok. Toi Weakfoot on vähän heikko ja shootingikaan ei mikään tarkin ole, mutta ajaa asiansa, tekee hyvin tilaa tuolla laidalla. Ja sitten mä ostin testiin Cody Gakpon, koska mä halusin vähän parempaa strikeria. Tässä on vahva, melko nopea, hyvä viimeistelee 4-4. Niin tää näyttää ainakin hyvältä kortilta, 4 peli 4+2, mutta ihan en ole vielä täysin vakuuttunut tästä Gakpon kortista. Puolustukseen ostettiin myös Skriniar, halusin Shovin tilalle saada vähän vankempaa kaveria, niin ostettiin Milan Skriniar siitä, PSG:n uusin toppari, hankita viime kesältä. Niin semmoinen tiimi on tällä hetkellä kasassa, ja täällä tosiaan mennään pelaamaan yksi peli ainakin. Custom Tactics edelleen, 4-2-3-1. Tämmöiset setupit en ole enää lähtenyt muuttamaan, koska tämä on toiminut yllättävän hyvin. Mulla on nyt Taylor oikealla laidalla ja Diaby vasemmalla laidalla, että mä pystyn ampumaan takakulmaan vetoja suoraan niin, ja crossaamaan tarvittaessa. Niin sen takia on tommonen ratkaisu pelillisesti. Mutta tästä mennään 7 divarin matchia ja tästä voitettaisiin voitto. Meillä on toi 2x boosti päällä, niin päästäisiin viimeiseen checkpointtiin ennen kutostivaria. Se olisi ihan jees. Seiskadivarin rankista, mä uskon, että mä pääsen kutostivariin kyllä ennen kuin palkinnot tulee, mutta jos en pääse, niin meillä olisi tämmöisiä palkintoja tiedossa. Mä tulen ottamaan tradable-paketit, koska tässä vaiheessa FIFA jos nappaa tradable-paketeista ihan ok pelaajakin edes, niin niistäkin saa hyvin rahaa, niin se me tullaan ottamaan ehdottomasti. Siitä voisi myös ottaa tuon coinssipalkinnon suoraan, mikä olisi coinssit plus Untrare-paketit 12 500, mutta mä haluan uskoa, että me saadaan tuota tradable-paketeista jotain parempaa. Välttämättä ei saa sieltä mitään, mutta se on sitten sen ajan murhe. Nyt ei meitä sitä sen enempää. Nyt on vasta tiistaa, kun mä kuvan tätä. Tää tulee varmaan keskiviikkona ulos tai sitten torstaina. Täytyy vähän katsoa, miten sitä ehtii näitä tästä näin latailee valmiiksi linjoille. Ja sieltä löytyy meidän vastusta ja katsotaan, että millaista tiimiä siellä on kasassa. Ihan ok tiimi, mutta on parempiakin tullut vastaan, en mä sitä sano. Niin, kyllä nyt lähdetään tästä voittoa kaapimaan. Katsotaan, mitä tästä oikein tulee. Litmanen pelaa hyvän palon Diabylle sinne toiselle laidalle ja Diaby tulee vaan ja sitten Cody Gakpo löytyy keskeltä ja Gakpo akelittiä vielä, mutta valitettavasti se syöttölinä ei siitä aukea ja pallo jää vastustajan puolustukseen. Nyt on Mukielellä vähän kiire täällä. Sitä saa Alba hyvän katkon ja sitten päästäisi Diabylla etenemään. Saa sieltä mukaan keskenttää avuksi. Ja sitten löytyy hyvin linjoja kyllä vielä. Ja Litmaselle löydetään siitä, ai, pilkku. Oli se boksin sisällä, ihan varmasti oli Litmanen riittävästi boksin sisällä, että pilkku tulee ja kyllä vaan tulee. Ja se on Robert Taylorin homma, tää pilkku antaa. Kyllä mä viilesti vaan keskelle. Okei. Okay. Ei sitten, ei onnistu keskelle. Selvä homma. Pysytään nollassa nollassa. Bruno löytää sieltä hyvin Taylorin. Nyt Gakpo saisi mennä sinne keskelle vaan, mutta ei, Gakpo jää pelaamaan Litmasen paikkaa. Valitettavasti. Bruno tulee hyvin antaa tukea hyökkäykseen. Cody Gakpo siitä vähän kikkailee, mutta ei päästä lataamaan Gakpon vasurilla.
pakkia pelaa hyvän paljon Littmanen. Nyt Littmanen, ai että, loistavasti vihon pakki pelaa. Siis tässä vaan ei ole tapahtunut tässä pelissä niin oikeastaan mitään, koska molemmat puolustaa niin jäätävän tarkasti, että ei niin kuin aukee mitään paikkoja. Tossakin vaan vähän huonosta paikasta joudun koittamaan passia laittaa. Siinä oikein on mitään chanssiä saada tuota syöttöä läpi. Voi pelaa hyvin vihu sinne paikan, mutta Emi Martínez tulee hyvin vastaan. Ja selvitään tuosta tilanteesta ja sitten, olisiko pientä counterin paikkaa, Diaby, oi, nyt on törkeä. Keltainen vähintään, Diaby murskataan aivan totaalisesti sinne kentän pintaan. Tommosia ei voi tuomari kyllä sallia ja keltainenhan sieltä pätkähtää Aaron Van Bissakalle niin kuin pitääkin. Sitten rakennellaan. Nyt on Kimpembekin hyökkäyksessä jostain syystä mukana. Se ei haittaa, jos sitä ei nyt vaan lähde kostautumaan. Ai että, miksi se nyt Littmaselle toi syöttö? Mikä homma? Taylorilla on loistava paikka pelata Littmaselle palloja. Pelaa se aivan väärään paikkaan ja nyt sitten Emi Martínez tulee hyvin vastaan. Tai me otetaan Emi Martínez tuossa vastaan. Ja sitten Mukielelta. Aivan hirveä tatsi ja Skriniar ei saa pelattua palloa ja meinaa kostautua. Nyt vähän vaaran paikkoja tuossa eleiltiin, mutta selvitään kun selvitäänkin niistä ja sitten lähdetään rakentelemaan meidän hyökkäyksiä sitten. Mutta nämä Taylorin syötöt ei nyt kyllä niin napsu ollenkaan sinne minne niiden pitäisi napsua. Ja ensimmäinen puoli, joka päättyy siihen 0-0 ja ei niin oikeastaan, mulla oli se pilkku ja vihulle tuossa toi yksi hyvä tontti. Mutta niin kuin ei tässä ole tapahtunut mitään, koska molemmat puolustaa niin tarkasti, että ei kumpikaan pääse niin kuin yrittämään oikeastaan mitään, että en tiedä miten tämä oikein murrettaisi sitten tämä puolustus. Nyt pelataan hyvä paikka saada vähän pomppuinkin, jotta onnea Taylor, se pamauttaa hyvin, mutta nyt vihun veskari venyy sitten kyllä ääritorjuntaan siinä, siitä saadaankin pelattua se paikka mitä ollaan tässä etitty. Ja Taylor vaan valittaa, että saa viimeisteltyä ja Casemiro sitten kulmapotkusta. Haetaan sitä Skriniarille, mutta Casemiro toteaa, että tää on hänen pallonsa, hän hoitaa tän. Ja se on Casemiron ensimmäinen maali. Ensimmäinen maali tässä seurassa. Saan hän jääkö viimeiseksi. Ei se nyt ainakaan ihan heti ole avauksesta pois tippumassa. Olen ihan tykännyt tuosta, miten Casemiro päivystää tässä keskentän pohjalla. Bruno ei ihan niin mikään lempparikortti ole samalla kuin Jordi Albasaaren näyttämään aivan hirveältä. Skriniar ja Kimpembe on siinä kuitenkin tarpeeksi auttamassa, mutta ei ole niin kuin Casemirosta mitään valittamista. Ainakaan vielä en ole keksinyt mitään valitettavaa. Ehkä sitä jossain kohtaa löytyy. Littmanen, oi että, se oli loistava yritys, mutta valitettavasti vihon pakki on valppaana ja ei saada syöttöä läpi. Mutta vielä me tullaan. No ei. Katkeeko siihen? Bruno saa pelattua vielä pallon meille. Mutta vähän on ahdasta. Tämä vihu osaa puolustaa. Ei ole helppoa murtaa näitä linjoja. Se aavistaa kyllä koko ajan, mitä mä yritän tehdä tuolla. Nyt löytyy hyvä tasku, mutta sitten Kakpon pusku ei nyt ihan kyllä mennyt niin kuin mä olisin toivonut se mennä. Mä ajattelin tiputusta tonne niin kuin Diabin suuntaan, mutta se ei nyt kyllä ihan lähtenyt sitten natsaamaan. Nyt pääsee Diaby hyvin irtautumaan sieltä vaan pissakasta ja nyt Diaby vaan menee, saa pidettyä pallon kentällä ja Kakpo ei tee tosta maalia. Voi herranjesta sentään, miten toi veskari torjuu ton? Loistavasti pelattu paikka sieltä, Diaby tekee aivan jäätävän loistavan juoksun ja ei vaan saada palloa siitä maaliin. Nyt sitten tulee Jari Litti Littmanen. Littmanen, pamauta vaan! Ja Kakpo, ei se tee. En mä löydä ketään hyvää strikeria, ei kukaan tee mistään maalia. Voi herranen aika sentään. No ehkä ton ei Kakpo vika ollut, ettei se tosta saanut palloa sisään. Mutta no, yritys jatkuu. Edelleen 1-0 vaan. Peli. Mukille hyvä katko. Ja ei siinä ollut mitään rikettä. Tuomari, come on. Ei siinä ollut mitään vikaa. Loistava välitulo Mukieleltä.
Nyt pelataan hyvin tuo laita auki, nyt Kakpo vaan mene sinne keskelle, nyt siellä on tilaa, nyt siellä on tilaa. Litmanen ei saa jatkettua. En mä kyllä edes halunnut sitä Litmasen sitä palloa ensinnäkään, mutta... nää syötöt tahtoi nyt välillä vähän mennä väärin osoitteisiin, tai sitten mulla vaan ei ollut tarpeeksi voimaa siinä, sekin voi olla syynä. Diaby ei pääse peippailemaan siitä läpi, ja sitten taas ollaan puolustusasetelmissa. Loistavasti Alba hoitaa tuon tilanteen ja sitten voitaisiin taas mennä. Diaby pelaa Kakpolle sinne hyvin ja nyt sitten Kakpo vaan saa mennä. Vihu ei anna prässiä. Mennään vaan. Ja Kakpo pyörii ja pelaa paikkaan. Diaby pakko tehdä tuosta maali. Cody Kakpo tekee mielettömän esityön siellä laidalla. Ja Diaby saa pistää pallon maaliin ja 2-0. Rakekuitti tulee sieltä. Täytyy antaa viholle propsit, siis mulla oli äärettömän vaikeaa saada hyviä maalintekopaikkoja luotua. Ja nyt sitten vaan kovalla kärsivällisyydellä saatiin peippautua itsemme tonne oikealle paikalle, mutta nyt oli kyllä vaikea matsi. Oli erittäin vaikea peli kaiken kaikkiaan, mutta kutostivari, se lähestyy. Ja toi oli kyllä sen verran hikinen matsi, että meillä ei kyllä tästä pysty toiseen menemään ihan heti, että nyt saa kyllä niin kuin ihan toden teolla vääntää, niin eiköhän toi jää niin gameplayn osalta sitten tähän näin tämä epistola. Ja tosiaan mukielämä haluan päivittää. Tuo oikea laita, mä tarvitsin apua tonne Taylorille, koska Taylorkin oli vähän hukassa tuossa äskeisessä pelissä, niin kun mulla olisi joku hyvä pallovarma RB, kenen kanssa mä voisin vähän pelitellä siellä ja tehdä pystyjuoksuja, niin se auttaisi mua todella paljon, niin tää mukiele pitää kyllä saada korvattua jollain. Mutta kenellä, millä budjetilla? Joku Hakimihan siellä on ihan loistava, mutta Hakimi nyt ei ole ihan varaa tällä hetkellä. Niin tuohon kyllä tarvitaan päivitystä, se on ihan päivän selvä, mutta Skriniar ja Kimpembe tekee hyvää duunia, mä oon tyytyväinen niihin. Ja muutenkin, ehkä niinku Bruno ja Mukiele tai eniten päävaivaa tällä hetkellä, niin niihin täytyy jotain keksiä. Mutta eihän siinä. Eikö me pistää tämä jakso pakettiin, tällä vaan tämmöinen gameplay-video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte, kiitoksia oikein paljon katsomisesta. Ja nähdään taas ensi kerralla uuden videon tai striimin parissa. Siihen asti, morjes!